Tervetuloa katsomaan uutta videota. Kuten tuosta videon otsikosta huomattikin, niin mä olen ostanut mun ensimmäisen asunnon. Eli tähän asti mä oon asunut tosiaan vuokralla ja mä oon nyt semmosen vuoden ajan etsinyt tässä omaa asuntoa. Ja vihdoin alkuvuodesta mä löysin täydellisen. Eli tää mun tämänhetkinen asunto, missä mä oon asunut, on kaksio ja se on käynyt mulle vähän liian pieneksi. Joten mä muutan nyt 73 neliöisiin kolmioon. Pysytään ihan täällä Helsingissä. Ja itse asiassa toi uusi asunto on ihan tossa mun naapuritalossa. Kun mä menin eka kertaa joskus muutama kuukausi sitten katsoa tuota kämppää, niin mä huomasin, että se on aika hirveässä kunnossa, joten se vaatii remppausta. Ja mä ajattelinkin ihan ekana, kun mä saan avaimet käteen, niin käydään näyttämässä teille sen lähtötilanteen tosta asunnosta. Ja sitten mä ajattelin tehdä pari muuta videota, mikäli teitä kiinnostaa, missä mä näytän sitten vähän sitä remonttia ja sitten tietenkin sen lopputuloksen. Eli jos te haluatte lisää tähän asuntoon liittyviä juttuja, laittakaa peukut pystyyn, niin mä tiedän, että te olette kiinnostunut ja voin kuvailla sitten niitä lisää. Mutta joo, mä lähden kohta hakemaan avaimia, niin tuutte sitten heti ekana mun kanssa kurkkaamaan sisään. No niin, mä ajattelin esitellä teille nyt ekana tämän mun uuden asunnon ihan tälleen lähtötilanteessa. Eli just sain pari tuntia sitten avaimet käteen ja täällä on ihan hirveässä kunnossa kaikki, mutta mä halusin, että te näette tämän koko remontin niin kuin alusta loppuun ja vähän eri vaiheita just silleen, että mikä oli lähtötilanne, niin esitellään se nyt eka teille. Eli tosiaan kun tullaan sisään, niin tässä on eteinen ja mä en tiedä millainen ihminen täällä on asunut, koska tää on niin alhaalla tää lamppu. Sitten tässä näkyy tosiaan nää eteisen kaapit. Ja sitten kun tästä tullaan sisälle. Okei, eli eka huone, mihin me tullaan tästä, on keittiö. Ja tänne on siis tehty aikaisemmin keittiöremontti, mutta mä keksin sellaisen kivan jutun, jonka te tuutte näkemään myöhemmin, millä mä pystyn vähän tuunata tätä. Eli kaikkea ei tarvitse laittaa ihan kokonaan uusiksi, vaan vaihan nämä esimerkiksi ovet ja tasot ja nämä niin kun seinät täältä. Täällä on tosi hyvä tää liesi ja sitten uuni ja sitten, no tää on vähän hassu mun mielestä tää alas, että minkä ihmeen takia tänne on laitettu tämmönen, mut sitten jos tän tumman taustan vaihtaa, niin siitä tulee tosi hieno. Mutta tää on asia, mistä mä oon haaveillut koko sen ajan, kun mä oon muuttanut ikinä 17-vuotiaan yksin asumaan. Mulla ei ole ikinä ollut tiskikonetta ja mä oon oikeesti niin iloinen, että mulla on nyt oma tiskikone. Joten kaikki te, jotka pidätte tiskikonetta itsestäänselvyytenä, niin se ei sitä ole. Oikeesti arvostakaa sitä, että ei tarvi joka päivä tiskaa. Sitten täällä oli vielä jääkaappi ja pakastin. Ja ei mitään sitten. Tähän vaeltaan pientä ruokapöytää ja seuraavaksi mennään olkkariin, joka on mun ehdoton lempihuone täältä. Ja siis katsokaa, kuinka paljon täällä on tilaa. Ja mä olin miettinyt, että mä laitan tohon seinästölle varmaan telkkari. Ja sitten tohon seinästölle mä ostan jonkun uuden ison sohvan. Tohon mä en tiedä, mitä mä siihen laitan. Ja sitten tää oli yksi juttu, mihin mä ihastoin eniten täällä asunnossa. Eli tällainen kulmaus, missä on kolme ikkunaa. Ja tähän mä ajattelin, että voisi laittaa kivasti sitten vaan ruokapöydän, niin sitten voisi syödä tässä myös samalla. Ja joo, tuossa mennään partsille. Sitten jatkuu makuuhuoneeseen. Täällä on tällaiset kaksoisovet, jotka on mun mielestä ihan super kivat. Mä ajattelin vaihtaa nämä lasioviksi. Siitä tulee myös siis lisää semmoista tilan tuntuu tänne. Ja sitten tosiaan näissä kahdessa huoneessa on kaikista eniten tekemistä, koska mä oon tutulta näkee. Täällä on ihan järkyttävät vanhat kaapit ja nämä on ihan super likaset. Mä en ymmärrä, miksei täällä ole tehty mitään kunnollista loppusiivousta. Mä oletin, että ennen kuin mä saan noin avaimet, niin joku olisi käynyt täällä siivoamassa. Mutta nämä lähtee tästä nyt sit heti kumminkin ihan ensimmäisenä pois, niin ei sillä väliin. Lattiat vaihdetaan. Täällä on tällaisia jotain punaisia läikkiä. En tiedä mitä nämä on, mutta kaikki lähtee pois. Ja tähän tulee sitten joko tähän tai tohon sänky, jompikummin vain, en tiedä vielä mitä. Sitten ehkä oudoin juttu täällä asunnossa on näiden kahden makuuhuoneen välillä oleva tällainen käytävä. Eli tässä on niinku siis ovi, mistä mennään mun toiseen makkariin. Ja kattokaa mitä tää on. Tää on tällainen
tämmönen niinku, mikä tää on? Salakäytävä. Mistä mennään sitten toiseen makkariin. Mä en ole ikinä nähnyt tuollaista. Ja sitten te näette, että tältä puolelta se on niinku, varmaan tässä on pidetty jotain vaatteita. Ja sitten tän saa tälleen kiinni. Ja sitten täällä on vielä toinen kaappi. Mutta mä en ole vielä päättänyt, että säilytäkö ton kaapin silleen, että tekis siitä niinku modernin kaapin, vai vedäänkö mä vaan tämän koko seinän tästä kiinni. Se on vielä nyt vähän harkinnassa. Ja sitten tää huone, missä me ollaan nytten, tää vähän pienempi makkari, niin tästä tulee sitten mun työ kautta vaatehuone. Niin tänne mahtuu sitten kaikki mun vaatteet ja laulut ja kengät ja sit voi tehdä rauhassa töitä. Okei, sit meillä on täällä vessa. Ja tää on ehkä kaikista pahin osuus mulle tässä kämpässä, koska mun mielestä on aivan kauhea. Mutta tässäkin menee nyt kaikki sen uusiksi. Joten oletteko valmiita järkyttymään tähän alkutulokseen? Simsalabim! Siis tää on tosi pieni tää vessa. Eli siis nää vie ihan super ison osan tästä tilasta. Tällaiset mustat suihkuovet. Niin nää nyt lähtee ihan ensimmäisen tästä pois. Sitten nää lähtee tästä pois. Tohon mahtuu pieni pesukone. Mulla on nytkin tosi pieni pesukone. Ja lattiat, seinät, katot, kaikki nää suihkut ja muut menee uusiksi. Mä en tiedä kuka tän on suunnitellut ja miksi täällä on niinku laattojakin katossa ja joka paikassa, mutta... Mut joo. Tää on semmonen, minkä mä haluan niinku ihan ensimmäisenä fiksaa. Mutta kyllä tässä on potentiaalia. Tässä on ihan hyvää potentiaalia. Sit kun se on niin pieni, niin sen saa toivottavasti nopeasti tehtyä. Sitten on tällaiset kaapit, jotka on kans vuodelta Neuvostoliiton hallituskausien vuodelta ties mikä. Mutta tota niin, tähänkään mä en ole nyt ihan vielä päättänyt, että mitä tällä voisi tehdä. Ei siis todellakaan jää tällaiseksi, mutta tota niin, jotain pitäisi keksiä. Hyviä ehdotuksia saa jakaa kommenteissa, jos haluaa. Mulla on itse asiassa huomenna tulossa tänne yksi työmies mittailemaan näitä, niin ehkä sitten päästään jotain aloittamaan. Ja tää nyt lähtee taas joka tapauksessa pois, että tänne tulee sitten lisää. Tosiaan kaikesta huoneesta vaihdetaan lattiat. Silloin kun mä kävin ekan kerran katsomassa tätä kämppää, niin mä luulin, että tää on siis parkettilattia, koska ne oli saanut sellaiset hyvät catfish-kuvat tästä kämpästä. Mutta tää on siis muovimatto, niin tähän päälle isketään joku laminaatti tai parketti tai joku muu kiva lattia. Ja sitten vielä oudon juttu, mikä täällä keittiössä oli, niin täällä on tämmönen ihmetila. Täällä niinku ikkunan, seinän ja ronjaakaapin välissä. Mä en tiedä, onko tää tarkoitettu niinku pulloille vai mitä tonne niinku ajateltu laittavaksi. Mutta tää nyt lähtee varmaan kans pois. Eli basically nyt kun mä oon käynyt tän asunnon läpi, niin aika lailla kaikki tulee muuttumaan täysin. Joten mun mielestä on ihan superkiva, että mä myös kuvasin tän nyt alussa. Niin myös te pääsette katsomaan mukaan tätä projektia ja sit mä voin aina myöhemmin muistella, että mikä on ollut lähtötilanne ja mitä kaikkea sitten tapahtuu. Mutta joo! Jes, siinä näitte lähtökohdan, mistä lähdetään liikkeelle. Tällä hetkellä, kun te katsotte tätä videota, niin siellä on jo remontti käynnissä. Eli kohta pääsette näkemään kurkkausta välivaiheista, mitä siellä on vähän tehty. Ja ehkä mä voin kysyä teiltä kanssa vähän mielipiteitä joihinkin juttuihin, eli voitte olla myös niissä mukana. Joten jos haluatte olla mukana näissä, niin muista tilaa mun kanava tuolta alta, laita peukut pystyyn. Ja pian taas nähdään uuden videon parissa. Moi moi! Bye. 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 Bye.